Terve ne, jotka on kattonut mun kanavaa pitkän aikaa tai aloitti katsomaan. Tää serveri on pärinäcraft.net. Aika surja musiikka taustalla, mutta tää on ainut suomalainen kit PvP-video tai video, jossa mä PvP:tä en puhu samaan aikaan. Joten mä ajattelin, että tehdään tästä tällainen lyhyt ekana. Ja sit mä kysyn teidän mielipidettä tästä videosta sitten tämän videon päättyäkseen. Tässä mä kerron teille jotain asioita aluksi. Elikkä tosiaan, mä aloitin Minecraftin pelaamisen vuonna 2012 ja pelannut erilaisia Faction-servereitä, kaikkia HCF-servereitä vähän väliin. En oikeastaan tykkää niistä. Mutta tosiaan, jotkut on ihmetellyt, kun mä pelaan tää niinku servereillä. Mä aloitin tän serverin niinku kaksi päivää sitten tai kolme päivää sitten. Niin jotkut on ihmetellyt tai väittänyt mua koodariksi täällä sen takia, koska mä oon tosi ammattilainen pelaaja. Aha. Ammattilainen PvP-ttäjä ja väittää, että mä koodaan. Ylipäätänsä käytän mukamas autosouppia. Tosiaan mä en käytä autosouppia, enkä mitään häkkät klientteja tai mitään häkkejä, se on oikeesti niin novoille muutenkin. Ja tosiaan tän serverin omistaa sen niminen YouTubeaja kuin Teata. Menkää katsoa toki YouTubea, että mä voin linkkaa sen tonne deskriptioniin tän omistajan YouTubeen. Silloin joku 100 000 subia, se on aika paljon. Mulla on 913 subia. Ja tosiaan se ei pidä paikkaansa, että mulla on sellainen, koska ennen kuin mä aloitin YouTube-ajan tai YouTube-veettämisen, niin mä oon hävennyt sitä, että mä subottasin siinä alussa ja hankin itselleni jotain 800-900 subia. Ja mä oon hävennyt oikeesti sitä tosi paljon, koska tyypit jengi kyselee multa, että jos mä niinku kavereille esimerkiksi linkkaan tää mun kanavan, niin kyselee, että miten mulla voi olla 913 subia ja mulla on silti vähän katsojamääriä ja ylipäätänsä niinku tykkääjiä ja tällaisia. Aha, mä en tykkää oikeesti Fesifaktista. Meneepi vittuun. Sori oikeesti, mä käytän väliin tällaista kieltä. Mä oon käytän huonoa kieltä teidän katseen kuulla ja se on aika huono juttu. Ainakin mun mielestä. Näettekö ton refillin? Toi on tosiaan mun original tapa refillaa. Joten tää video oli tässä. Tykätkää, jos haluatte lisää videoita. Ja lähettäkää mielipideen tästä videosta sinne kommentteihin. Joten tää video oli tässä. Terve päivä.